Tässä autenttista ihmisvelinää Pariisin Champs-Élysées'ltä on lauantai 4. päivä helmikuuta. Nyt vähän aurinko näyttäytyy sateisen eilisen iltapäivän ja sateisen aamupäivän jälkeen on iltapäivä. Lämpötila 10 astetta. Paljon on väkeä liikkeellä. Erittäin paljon aasialaisia turisteja ja turisteja kaikista maista. Ilta on hämärtynyt keväisenä Pariisin Champs-Élysées'llä. Helmikuun 4. päivänä katuvalot ovat syttyneet, samoin valaistukset nähtävyyksillä ja monumenteilla. Matkailijoita on paljon. Terveiset täältä Pariisista.